Moi, videoissa on kolme laikkia, mutta mä lupasin, että me tehdään auton törmäystestejä, jos me saadaan aina kolme laikkia. Ja sen lisäksi me saatiin meidän videoon, me saatiin tai meidän kanavaan me saatiin 227, jos mä muistan oikein, näyttökertoja, että kun ihmiset käy katsomassa mun kanavaa läpi. Eli haluaisin tehdä jotain kivaa tällä pelillä. Kuten mä lupasin silloin aikaisemmin, että me murssetaan autoja. Mutta mulla on jotain muuta. Mä löysin tämän pelin mukana tulee tällainen laite, jolla voi murskata autoja. Mä haluan katsoa tätä, minkälainen tää on. Eli me otetaan... Tää toimii... Okei. Mä nyt törmäs sinne. Okei. Hyvä. Eli tää toimii... Tuolla... Tää toimii näillä, eli ylänuoli tässä, missä on nuolet, niin up arrow, niin se on niinku sulkee tätä, ja sitten down arrow on se, että se laventaa sitä. Eli mä nyt tehdään tässä on kuutio, mä oon nähnyt mitä täälläkin. Kokeillaan uudelleen. Katsotaas, mitä tapahtuu sisällä. Me ei oikein saada tarkkaa kuvaa tästä, koska tämä auto on ihan kuutiona. Eli tämä on murskaa ihan kuutioksi. Tämä on yksi pahamainen murskaan, voin sanoa. Että täällä voi saada melkein mitä voin vaan aikaan. Että suosittelen kokeilemaan. Luulen, että painettiin vain myös väärää nappia. Ja sitten oli myöskin tämä. Eli... Kokeillaan tätä. Eli tämä toimii niin, että me peruutetaan. Otetaan nelivaide käyttää. Parkkeerataan se tähän hetkeksi. Sitten me otetaan tästä tämä. Tämä käyttöön. Sitten me otetaan tästä näin. Katsotaan mitä tää autolla tapahtuu. Nyt.
murskattaa tämän auton ihan täysin. Ootta. Tämän auton päälle toi.